SDP lähti myöskin tähän Stubbin hallitukseen, jatkosi siinä hallituksessa siitä syystä, että asetin tavoite, että saadaan niitä keväällä tehtyjä leikkauksia, indeksileikkauksia ja lapsilisäleikkauksia pikkusen korjattu. Ja niin me sitten onnistuttiin hallitusneuvottelussa saamaan tämä lapsivähennys, joka tuottaa sen, että 100 euroa lasta kohti saadaan vähentää vuodessa perheessä lasta kohti verotuksessa suoraan 100 euroa ja 400 euroa maksimissaan. Se tarkoittaa sitä, että kaksi lapsen perheessä pärjätään paremmin kuin lapsilisäleikkauksia, tai just vaikka lapsilisäleikkauksia se olisi ollutkaan. Ja sitten kolmi lapset perheessä samalla tavalla, neljä lapset perheessä pikkusen jäädä jälkeen sitten, mitä lapsilisäleikkaus tulee. Me ei päästy siihen, miten me tavoiteltiin, että voitaisiin kaikille pientuloisille ja keskituloisille perheille tämä leikkaus täysimääräisesti kompensoida, mutta ilman SDPn panostusta ei olisi tapahtunut mitään tässä asiassa. Me haluttiin myöskin eläkeläisiä auttaa tämän indeksileikkauksen vaikutuksien piiristä pikkusen helpompaan tilanteeseen ja päätettiin, että korotetaan eläketulovähennystä. Siitä tuli paljon turpaan tuossa budjettineuvottelun yhteydessä, kun se ei mennyt hallitusneuvottelussa läpi. Mä tein sitten budjettineuvotteluihin oman esitykseni pohjalta tein tämän eläketulovähennyksen. Esitin myös takuueläkettä korotettavaksi 10 eurolla. Me ei voidettu tästä tappelussa kaikkea, mitä me haluttiin. SDP olisi halunnut sen takueläkkeen korotuksenkin sinne mukaan tämän eläketulovähennyksen kautta, mutta se ei onnistunut nyt. Porvarit pisti hanttiin. Laista nyt tämän meidän alueen näkökulmasta, niin pitäisi viestiä viiä. No, tässä oli puhe äsken siitä, että tavallaan ihan hyvin on meillä asiat, että ennallaan vaan pysyisi, että ei laskisi hirveästi. Elintaso on eläkeläisillä enemmän kuin muillakaan ihmisillä, eritoten eläkeläisillä.